Mitäs mun vielä oli? Kananmunia, vapaan kanan. Hyvät päivänjatkot tämmöisillä yksinäisillä avuttomilla ihmisillä, kun ei ole kerran sitä omaa kulkuneuvoa. No niin, Kimmo tulee. Terve! Terve! No niin, täältä tullaan taas. No niin, terveemmälle. Mä nostan sisään. Vesi onkin korkealla. On, meillä on tulva. Se, että ei ole tietokonetta tai älypuhelinta. Ei se saa este olla. Toimitusmatkat on kohtuullisen pitkiä tässä meidän alueella. 60 kilometrin käynti siellä yhden asiakkaan luona. Hän maksaa silti ihan sama vitoset. Silloin toivoisin, että siellä olisi joku toinenkin asiakas. En mä tiedä. Mä tykkään tästä. Tämä on älyttömän mukava. Se on todella minulle tärkeää, että on tämmöinen palvelu. En mielelläni kyllä lähtisi kotiin jättää.